15. Kuudes lähtö on Toto 64. Kolmas kohde aloittaa Toto 4. Espoon palkinto ja divisiona finaali 2. maaliskuuta. Nimikko lähtöryhmä on lämminvärisillä 2100 metriä on käsielman mukainen. Lopseks Toto 64 Stredi Avdeling Toto 4 First Church Program Medic. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle. 4 Speed Ace Frido lähtöön laukkasi 5 Helmat Setiä jäi muista paljon. 4 Speed Ace Frido kärkeen, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. 6 Limarks Kasimirsen rinnalle. 1 Alikero Z johtavan kantaan. Ollaan ensimmäisessä karteessa, toisessa ulkona on 2 Midnight Coher, kolmatta kiertää 3 Intuutto ja Intuutto on kiertämässä toisen ralletkan veturiksi, kun kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle. 9 Reisil Victory kolmas sisällä ja nyt 3 Intuutto johtava rinnalle, 6 Limars Kasimirin on toinen ulkona, 2 Midnight Coher toinen kolmas ulkona ja 13,5 on avaus puolikas. Neljäntenä toista rataa 10 Kallela Kailas, viidentenä 11 Hunter Sierra ja 8 Question Mark Me taivaltaa toista rataa viimeisenä. Kärissä jatkaa 4 Speed Ace Frido, takana on 1 Alligator Z, se on lähdön pelisuosikki Toto 64 peliin, 9 Racing Victory 3 sisällä, 7 Her Royal Highness 4 sisällä ja 5 sisällä 5 Thelma Z. Nyt viimeiseksi sisälle kääntelee 8 Question Mark Me, kun kadutaan etusuoralle 1200 metriä matkaa maaliin. Ja 4 Speed Ace Frido on johtanut koko matkan. 3 Intuutto kiersi sen rinnalle ensimmäisellä takasuoralla. Ja kierros menen 15-5. Kierros on matkaa maaliin. 1 Alligator Z seuraa johtavaa 6 Limarks Asmir toisessa ulkona. 3 pari 9 Reisil Victory 2 Midnight Coser 7 Royal Haine 10 Kallela Kailas on 4 pari 5 sisällä 5 Thelma Z. Runsaat 800 metriä on tallikarteista matkaa maaliin. Viidentenä toista rataa 11 Hunter Sierra, sen takana 8 Question Mark Meek, joka suunnistaa kiriin ulkoradoille, samoin kolmatta myös 10 Kallella Kailas ja 11 Hunter Sierra, mutta näitä ohittamaan 4-8 Question Mark Meek palaa takaisin kolmannelle, kärjessäkin on vauhti kiihtynyt. Kolmas puolikas aikaan 15,5 ja 4 Speed Ace Frido jatkaa kärkipaikalla. 3 Intuutto on johtavan rinnalla. 1 Alligator Z on päässyt suosikki luovimaan toiseen pariin ulos. Sitä kiertää 3.7 Her Royal Highness ja 400 metriä matkaa maaliin. 9 Racing Victory johtavan takana. Nyt alkaa 3 Intuutto saada otetta numerosta 4 Speed Ace Frido. 1 Alligator Z toisessa ulkona ei ole kiritilaisilla. 3. tulee 7 Her Royal Highness. Näiden tuntumassa 10 Kallella Kailessa 8 Question Mark Me. On kerinyt kärjen tuntumaan ja loppusuoraan tullaan 3 Intuutta pitää tilannetta hallinnassa. 1 Alligator Z on aivan paketissa. 7 Her Royal Highness tulee hyvin ulkoa. 3 Intuutta yrittää vastata ja 8 Question Mark Meekin heittäytyy vielä hyvin ja tulee kakkoskamppailun. 1 on 7 Her Royal Highness. Laukka tuli, mutta tuliko maalissa se nähdään hetkisen kulttua. Viimeiset 500 metriä 13.5, sista 500 metriä Tretton Femme. Seuraavan lähdön 8 esittelyyn 10 minuuttia, korjaan lähdön 7 esittelyyn 10 minuuttia. Tiu minuuttia Till de Vlering Lopshue. Ja tämä on illan viimeinen verryttelyaika. Lähdön 6 voittajaksi vahvistetaan numero 7 Royal Highness, 14.9 voittoaika. Ei siinä
laukasta tullut muuta kuin vaan katsojille iloa, että saivat sitäkin ihastella. Joo, tämä vaan. Joo, että kyllä se vähän tuohon loppuun niin tuntuu, että varmaan kun tauko on ja hokissa kun mennään, niin se vähän ravi heikkeni tuohon, mutta meillä oli silleen paljon varaa kuitenkin, että maalin jälkeen vasta se vaihtui se askella jonneksi. Niin, täällä hevosilla on vissiin jonkin verran ollut lihasongelmia, tai että se kroppa voi vielä olla vähän jäykän makune, mikä oli tilanne tänään myöskin tuo maalin jälkeinen laukka huomioiden. No ihan kyllä, niin kuin lämpärishevon oli ihan niin kuin superhyvän tuntunut, mitä se on koskaan ollut, ja ennen lähtöä niin hevon oli rauhallinen ja rento, että ei sen puolesta mitään isompaa hommaa, mutta totta kai se on aina, kun ravi vähän heikkenee loppua kohti, niin aina sitä vähän jotain murheita miettii, mutta tämä oli vasta aikaa startinut tauolta, ja mä uskon, että kyllä tämä kevättä kohti ja kesää kohti, niin meno sitä vähän muuttuu vielä sujuvammaksi. Miten kuvailet tätä hevosta muuten, paitsi että kolme askelajia löytyy ja voiton tahtoa? No joo, että kyllä tämä on ihan tosi hienopäinen hevonen, että ihan täällä on semmoinen kultainen juoksupää kyllä, että täällä on kyllä tosi paljon aineksia eteenpäin, että tammalähöissä ja ihan missä vaan lähöissä, niin kyllä tässä on tosi hyvä moottori siellä. Onnittelut jälleen. Kiitos paljon. Lähdön 6 Espoon palkintojen divisioona finaalit. Lähdön voittoon kirii numero 7 Her Royal Highness. Stal Betbacka ja Ilkka Herlin ovat Her Royal Highnessin kasvattajat. Her Royal Team Kuusankoskelta omistaa Tiina Poikulainen valmentaja. Jukka Torvinen ohjasti illan toisen voiton. 14.9 ajalla tuli voitto Her Royal Highnessille. Lämpimät onnittelut. Ja voittajaa seremoniapaikalla onnittelemassa ovat Minna ja Jenna. Lähdön 6 vahvistettu tulojärjestys on 7-3-8. Shoe, tre, otta, Onyx Böldenimol.